luonnon kasvattamista. Onko se millä tavalla sitä voidaan, ilmeisesti näin pitäisi olla luomutuotteita, niin millä tavalla sitä kontrolloidaan? Vai onko se vain omaa ajattelua tänä varmaan luomua? Ei, siis tämä sarjahan on sertifioitu luomusarja. Eli siinä on nimenomaan pelkästään luomun kasvatettuja eteellisiä oljia tai sitten villeistä kasveista erotettuja, mutta että ne on sitten sertifioitu tämän porukan kanssa. Eli Soil Association on ihan oikeasti maailman vanhin ruoan luomusertifioija. Ja 10 vuotta sitten lähti myöskin kosmetiikkaita sertifioimaan. Ja se sertifikaatio on todella tarkka. Täällä käy joka vuosi tarkastaja katsomassa, että paikat on kunnossa ja varasto on oikeassa järjestelmässä. Sain tuossa vähän toruja, kun mulla oli väärällä hyllyllä ei-luomutuotteet ja luomutuotteet. Oli samalla hyllyllä, niin ne piti siirtää eri hyllyille. Että ei vaan pääse sekoittumaan. Ja sitten pitää olla luomutuotteita varten erilainen, eri mitta kuin on näille ei-sertifioille. Luomaan kaikki on, mutta ei sertifioille tuotteille. Eli tavallaan sieltä on kaikki hyvin tarkkaan erotettu niitä, ettei tapahdu sellaista kontaminaatiota. En saa ole kontaminaatiota, ettei voi kontaminoida sitten niitä tuotteita. Että varmasti saa sen, mitä asiakas hakee. Vastasinko mä kaikkiin kysymyksiin nyt? Hyvä, kiitoksia.